Hyvää sunnuntailta päivää ja tervetuloa jatkamaan laskea sunnuntaita kotimaisen kiekkoviihteen pariin. Parhaasta päästä SM Liiga Hockey Night tänään Helsingin jäähallissa IFK TPS kärkiottelu ja juuri TPS nimenomaan, jos mennään vierailijan kautta ensin hurjassa vireessä viimeiset 9 ottelua perkkiä voittajia. Kyllä Turun Paloseura on pelannut loistavaa jääkiekkoa ja ennen kaikkea vielä tuloksellisesti. Tosi hyvä putki on pojilla päällä ja tullaan varmasti näkemään hyvä Paloseura tänäänkin. IFK kuuluu siihen viisikkoon, joka on 2 pisteen sisällä ja tuosta 6 joukosta taistelee. Mikä sijoitus se sitten lopulta on? Mitkä näet tänään ottelun ratkaisupaikkoina? Maalivahti pelaaminen ja erikoistainen pelaaminen tulee luonnollisesti olemaan erittäin tärkeä asia. Ja kyllähän tämä IFK:n ykkösketju niin on ollut kyllä jälki niin kuin jäätävää. Ja Pärssin ja Jourella varmasti tullaan näkemään hyviä tilanteita tänään ja tullaan näkemään ennen kaikkea todella mielenkiintoinen peli. Kossa ovat mielenkiintoiset niin kuin tässä on todettu. Ville Vahalahti ennakoi jo vähän playoff-tunnelmaa ja näin varmasti on. Tässä pelataan kevään pudotuspeliasetelmista. TPS kakkosena sarjassa 3 pinnaa Kärpistä. Toki 2 ottelua vähemmän pelanneena. Tänään tulee siis 50. ottelu TPS:lle. Sitten IFK kolmantena 62 pistettä ja Jokerit 7. 60 pistettä. Ja tässä nimenomaan on se mielenkiinto, mikä on sitten lopullinen sijoitus esimerkiksi kotijoukkue IFK:lla. Kyllä varmasti, että tämä tulee hyvä huipennus tämä runkosarjan loppuun myös tältä osin. Ja samaten sitten mitkä joukkueet playoffeihin tulee menee. Mutta ennen kaikkea mun mielestä yksi todella kiva asia on tuossa, että mitä duunia joka Rautakorpi on saanut tuo Raumalla aikaa ja tuo Lukon huikea nousu nyt tällä hetkellä on 4. Niin kerta kaikkiaan on kyllä Lukko pelannut loistavaa hokia joulun jälkeen ja ehdottomasti kummimpia joukkueita Tepsin kanssa tällä hetkellä. IFK:n alueelle Turunen, Saarinen ja vähän on pelimerkit hukassa kun TPS tulee sillä mitä Vahalahti peräänkuulutti aggressiivista luistelua ja muuta ja nyt se näyttää sitten aivan tuon ekan parin minuutin jälkeen niin myöskin TPS pääsevä heti juoneen kiinni. Kyllä, mutta hyvä tasosta peliä pelataan. Keskialueella on vastassa Tomi Sykkö, nelosketju ja sitten Joonas Vihko 2-1 tilanne tulossa, Vihko petää! Mukana oli Kim Hirschovic, mutta Joonas Vihko lähtee räväkästi ja päättää itse kertaa tulosta 4.51 ja täällä katsellaan, että tulipa säkkiä maalintekijänä Joonas Vihko, joka on pikkuhiljaa luottamassa niitä odotuksia, mitä hänen on asetettu. Alkukausi on ollut hankala, mutta nyt alkaa kulkea ja mikä se on TV-lampuja loisteessa, kun kilauttaa heti putken kautta 1-0 kotijoukkueelle. Oli aivan mahtava henkilökohtainen suoritus Joonas Vihkolta ja todella komea laukaus tuonne lähtee, ylämummoon menee kilisee kulkusella ja vilkkuu. Hieno maali. 4.51 pelattuna avauserää. Joonas Vihko johtomaalin tekijänä, IFK johtaa. Tämä oli Joonas Vihkolle 8. maali tällä kaudella. Ja Vihkohan muistetaan kauden 2002 vuoden tulokkaana SM-liigassa. Viime kausi oli tehollisesti paljon parempi, mutta vielä ovat ratkaisupelit edessä. Viime kaudella Vihko teki 14 maalia, antoi 11 maalisyöttöä ja IFK tulee jälleen. Pärssinen, kiekko maalin taakse. Harkins, joka on vaarallisin tuolla ja sitten on Karjalainen paikka. Pommi lähtee, Karjalainen torjuu ja uusi paikka on tulossa. Karjalainen on aloittanut TPS-maalilla kyllä erinomaisesti, mutta vaarallinen on tämä IFK ykkönen, joka näyttää olevan aika kuosissa tänään. Ja täällä sitten IFK-mestareita takavuosilta 69, 70, 74, 80, 83 ja siinä kuvassa juuri 2 kiekkomaailmalle tuttua herraa Stig Wetzel ja Arto Aatsi Jokinen muun muassa. Ja tässä vielä Joonas Vihko näyttää meidän vanhoille mestareille mallia. Aivan loistava laukaus. Kerta kaikkiaan niin tarkka ja niin hyvä tonne ja teki tälle pelille hyvää. Ja heti maali tähän alkuun. Ja uusi paikka tulee jälleen. Karjalainen pitää TPS nyt pystyssä. Siellä on irtokiekossa Ville Viitaluoma ja näin IFK aloittaa todella räväkästi. 5.26 on pelattu kun irtokiekkoon sukeltaa Ville Viitaluoma ja Viitaluoman maalilla IFK siirtyy 2-0 johtoon. Kotijoukkue on tällä hetkellä iskussa. Olipa kova alku. Siinä tulee aloitusvoitto ja sen jälkeen tulee odottaa ensin laukaus jää siihen ruuhkaan ja maskiin. Sitten lähdetään vetämään niin rystytä läpi ja irtokiekko pomppii. Pelataan tilanne loppuun asti, osuu tolppaa. Tulee irtokiekko ja Viitaluoma pistää sen Karkista maaliin loppujen lopuksi. Viitaluomalle kauden 3. maali ja tässä juuri nämä miehet, joilta on odotettukin IFK:lla vähän näitä omia kasvatteja. TPS vaihtaa maalivahtia. Mutta Ahaa, katsotaan kyllä. Laine teki erittäin hyvän pelin siinä.
Missään nimessä nuorta maalivahti Karjalasta ei voi syyttää näistä maaleista. Maalivahdin piikki näitä ei voi mennä, mutta joskus pitää jotain päätöksiä ratkaisuja tehdä, että saadaan toi ryhmä hereille ja nyt Jukka Koivu päättää vaihtaa maalivahdin. Nimenomaan juuri Juti samaa mieltä sun kanssa. Siis Karjalainenhan teki loistavia torjuntoja tässä alussa, mutta jotain on tietysti tehtävää, että joukkue herää. 0-2 puserossa, kun on 5,5 minuuttia on pelattu. IFK on aloittanut vahvalla sykkeellä ja näyttänyt vanhoille mestarille, että nuoremmatkin osaavat. Tosiaan vielä sen verran tuohon palataan, että täällä vanhoja mestareita tänään IFK:ssa. IFK on mestareita halli täynnä ja yhden mietteitä kuulemme tuossa erätauolla. Tässä nähdään vielä tämä 2-0 johtomaali. Joo, siinä menee toi Snaideri ajautuu samaan kaveriin kuin Mikaisen Peltosella ja sitten Laine pääsee siitä läpi ja sitten tulee toi hässäkkä maali eteen. Aloitus IFK päätyy ja tässä nähdään vielä tämä IFK 2-0 johtomaali, jossa Mikko Laine tekee ensin kovasti töitä ja sitten Ville Viitaluoma. Kyllä, siinä oli puolustaja Snyderi, oli kyllä nyt myöhässä ja katsella seurasi tilannetta, mutta jäi oma mies merkkaamatta ja sitten tulee Viitaluoma ja pelaa tilanteen hienosti loppuun. Menee sinne maalille. Lappa jäähän, nimi lehteen, kiekot, verkot tötterölle. Aha. Leus pyörittävän ylivoimaa. Vajaa minuutti jäljellä viivalle. Seikola laukoo Statos-torjuu eteensä ja sitten Saarinen, Pasi Saarinen purkaa. Hulkkonen viivalla vastassa. Hyvä Hulkkosen syöttö uudestaan. Liukselle ja sitten Elorannalle. Eloranta Lius ja nyt rauhoitetaan viivaan Seikola. Sieltä lähtee laukaus. Uhrautuvasti tulee kuitenkin Ville Viitaluoma siihen. Panee roppaa likoon. Kiekko pysyy kuitenkin TPS:lle ja Hulkkosella. Ja nyt on tulossa jälleen rangaistus. Nyt se tulee TPS:lle. Tulee Mikko Elorannalle. Eloranta ei ole tästä samaa mieltä, mutta Henriksson on vakaasti päätänyt, että näin tulee tapahtumaan. Estäminen on rangaistus. Mikko Eloranta 2 minuuttia. Hyvä pyöritys, hyvä paine palloseuralla ja pari maalipaikkakin tuli siinä, mutta sitten tulee tää kuli jäähy tähän vähän. Katsotaan missä se tulee. Niin, oliko se tuo tilanne tuossa? Ei. Mikko Elorantaa 2 minuuttia. 264 NHL-ottelua eivät nyt auta, vaan Eloranta on rangaistusaitiossa. Ja tässä hetken kuluttua IFK:lla sitten ylivoimaa. Hurttaai on tullut jälleen, Lubomir poika. Kiekko sitten Matias Metsärannalle. Nuori TPS-peluri nostaa hyökkäystä yli keskialueen. Tullaan yli hyökkäysalueenkin. Ja sitten Venny sekoittaa miehen syleilyyn. Kiekko pysyy kuitenkin edelleen sitkeästi TPS-pelaajalla. Metsärannalla sitten kiekko on Häppölä ja Häppölä ottaa pienet kiemurat ja IFK täysin lukuinen ja pelaa myöskin ylivoimalla. Kiekko päätyy, tästä tilanteesta tulee kuitenkin pitkä kiekko aloitus IFK:n alueelle. 10.27 pelattu, Elorannan rangaistusta edellä 1.20 ja Jutti, kunnon meininkiä. On tää on ollut taas todella hyvää hokia ja jos ne ja tarinat mitä Mr. Arvinta sanoi tuossa ennen edellistä peliä, kun IFK sai käkeen, niin ei ollut joukkue oikein hereillä valmiina peliin, niin kyllä voi sanoa, että nyt on kotiläksyt tehty ja nyt on kyllä joukkue ollut todella hereillä tähän ottelun alkuun. Kuhta tuo kiekon hyökkäysalueella, rangaistusta minuutti reilut Elorannalla jäljellä ja IFK ykkönen alkaa ylivoimaa pyörittää. Söderholm takaisin Harkinsille. 33-vuotias Harkins vetääkö itse? Ei vaan syöttää maalin taakse Kuhdalle. Kuhta Pärssinen maalin eteen. Oi mikä paikka Karalahdella. Karalahti ei kuitenkaan aivan ylety kiekkoon. Tuossa oli hyvin rinnattu kuviot oikein, että nyt TPS lähti lyömään painetta tuonne päätyyn, niin saman tien oli palikat ja paikat selvillä kaverilla mihin he menee. Ja Pärssinen löysi Kara siinä maalin eteen, mutta se vaan poppasi kiekko tällä kertaa lava yli. Söderholm. Sitten Kuhta saa pidettyä kiekon hyökkäysalueella edelleen 30 sekuntia Elorannan rangaistus jäljellä. Pärssinen lohistava syöttö Kuhdalle. Kuhta vetää suoraan syötöstä, mutta Lassila pitää TPS-maalin nyt puhtaana. Ja sitten uudestaan IFK ykkönen hakee laukaisupaikkaa. Harkins viivalta vetää itse. Sitten Yle pesään! Nyt on turkulaisilla kyyti kylmää, kun IFK siirtyy 3-0 johtoon. Harkins tempaisee ja alkaa olla vähän kulmat kurtussa TPS-vaihtoaitossa, mutta muistetaan se, että kova joukkue on TPSkin, ei tässä vielä ole pinnoja jaettu, mutta täytyy sanoa, on aika tyrmäys alku. 3-0, 11.30 pelattu ja tällä tavalla viuhuu kiekkoon. Sinne se menee kuin lintu pesään, 3-0. Joo, siinä kaveri Harkins, joka yleensä ei ammu ja nyt päättää ampua ja aivan loistava laukaus tonne ylös ja maalivahti Lassila joutuu antautumaan tässä pelissä ensimmäisen kerran.
Mut sitä edelsi kyllä, kun tässä nyt nähdään tää kuvakulma vielä. Siinä on maskinpoikainen Pärssinen tulee tekemään maskin siihen ja tarkka, ihan tavan tarkka laukaus tonne ylös. Lassila on jäissä ja siellä just oikeastaan ainoa reikä, missä se voi mennä, niin Harkins laittaa sen siitä sisään. Loistava alku IFK:lta. Brett Harkins, tämä on Harkinsille kauden 9. maali ja kun niistä syöttöpinnoista tuli puhetta, niin 42 syöttöpinnaa on Harkinsissa Kovessa tällä hetkellä ja kotijoukkue IFK johtaa 3-0. Muistetaan kuitenkin, että tilanne oli vastaava tässä hallissa viimeksi, kun joukkueet kohtasivat, IFK ja TPS kohtasivat 27. päivä marraskuuta, niin silloin myöskin IFK johti 3-0, hävisi silloin 3-4, joten kaikki on mahdollista. On. Mutta nyt mennään tätä matsia, Rautee ei saa kiekkoa, vaan kiekon ottaa takaa Paukkunen ja siihen maalin eteen, nyt on paikka TPS:llä, vaan Tuokkos ohii kahdesti uudestaan paikka. Sieltä Paukkunen aivan upeasta paikasta, mutta Davis Tatos torjuu. Nyt oli TPS:llä hyvä paine. Jukka Koivu on saanut heräteltyä omiaan jälleen iskuun tai taisteluun. Ja siinä oli Markku Paukkosella kyllä loistava paikka. Montako laukausta se oikein tulee. Tuossa tulee ekas Tatosin hyvä torjut, sitten tulee lisää. Ja hetken kuluttua tulee se Paukkusen paras. Ja nyt Paukkunen kiertää koko maali ja saadaan liitokiekon vielä siitä ja Satosin loistava torjunta. Ja parhaat paikat löytyvät tästä jäähallista myöskin toki siellä parhailla paikoilla. Tänään sitten muun muassa myöskin tuossa toisessa erässä Niko Roosberg ja herrat myöskin Salis maalin editse ja siihen on päästä IFK-pelaaja katkoon. Tällä kertaa kuitenkaan ei tule tukkapöllyä ja tilanne jatkuu niin, että mennään toiseen päätyyn Mikko Koivu. Koivun laukaus, sen peittää Joonas Vihko ja uudestaan tilanne jatkuu. Nyt on vaarallisesti siellä kiekko pomppii. IFK-maalilla hetken aikaa Alatalo pitää kulmassa kiekkoa. Vahva kulmavääntäjä niin kuin moneen kertaan on todestaan kiekkoa toimitetaan kohti maalia. TPS aloittaa tämä kentällinen ihan mukavasti. Tässä kun on nätti jatko! David Schneider ja sitten siellä maalikulmalla on Mika Alatalo. Konkari mukavasti neppaa siitä. Tulihan se sieltä. Ihan vaikka sana kerrallaan ja ihan rauhallisesti. Mutta tässä nähdään tää, aina kannattaa ampua. Schneiderin pistää rystyllä tuonne lätyn. Alatalo saa pienen touchin siihen, toi yllättää Satoksen täysin, menee five-holeista, menee längistä sisään. Ja nyt sai TPS varmasti justiin sen maalin, mitä he niin odottivat ja toivoivat, että saadaan hyvä startti tähän matsiin ja päästään takaa jo käyntiin. Nimenomaan varmasti semmoinen aloitus toiseen erään, mikä pitääkin. Alatalo on maalintekijä. 11 maali Alatalolle tällä kaudella ja 11 maalisyöttöä. Siinä ovat Alatalon tehot ja tämän näköinen mies maalintekijänä siis Mika Alatalo, kokenut TPS-kapteeni. Malta ohi. Tuokko keskialueella nostaa Teptä. Mukana olisi siinä myöskin Seikola, mutta syöttöä ei tule. Uudestaan kuitenkin TPS kiekkoon Rautee. Vahvasti on TPS jatkanut tätä peliä edelleen. IFK:lla vaikeuksia ja kiekko pysyy Tepsillä ja Aikunon suoraan ota makea syöttö. Aikunon loistava syöttö. Arko Tuokko ja Tuuba soi. Tuokko kaventaa 2-3, 3-2. Tämä peli ei ole taputeltu. IFK:lla on aika paha tapa laskea joskus homma näpeitään. Ei se nyt vielä ole mihinkään mennyt, mutta osoitus siitä, että kannattaa olla tarkkana. Turusta tuulee. Kyllä tästä tulee kyllä täydellinen markkerausvirhe, koska Tuokko jää noin täysin yksin tänne saaton paikittaisyötön ja niin kuin tässä nähdään, ei siellä ketään lähimainkaan, kun Tuokko pääsee ampuu erittäin hyvin suoraan syöstä läheltä ylös, pistää hienosti ylämummoon ja TPS ansaitsi tämän kavennuksen. Tepsi on ollut todella hyvä tässä toisessa edessä. Aika jännästi vähän, kun ajattelee miten matsille tulee karmea maski tuosta eteen. Siis miten ne otettiin aika lisäkin siellä. Kun ruvetaan miettimään, ottelu alku, IFK tuli kerta kaikkiaan, tuli jäätävän kovaa, näytti, että täällä oli aika lailla murhashow. 3-0 näin eteenpäin. Sen jälkeen TPS putoaa vielä Vahalahti pois. Erätauko on käytetty todella hyvin hyödykseen, siellä saatu joukkue hereille. Tepsi on tullut lentävällä jalalla tähän, niin kuin sanoit, mikä tähän toiseen erään liikkeelle. Ja kaksi komia maalia pannut tähän ja peli on 3-2. Ja tää on tosi hyvää hokia. 5 maalia nähty ja värikkäitä tilanteita. Mika Suoraniemeltä aivan upea syöttö. Kertaa kaikkia, kyllä. Ja varsinkin toi Alatalo Koivu, niin erittäin hyvin palasi ton laitatilanteen ja kaivoi kiekon sieltä ja sai TPS ylivoiman vielä pyöriin. Ja sitten Schneiderin pääsee koittelee. Hyvin laittaa siellä IFK-Eurooppaa likoon. Taisi olla Kuunan kippä, joka siihen meni
meni jäihin. Ne on hyviä merkkejä omalle joukkueelle. Halutaan ottaa lommoja, halutaan ottaa mustelmia. Ilman mustelmia ja jääpussia, niin harvoin saatu tänne pelejä voittaa. Jonet sä pari roppaat niitä. 25 sekuntia Pärssisen rangaistusta jäljellä. Aloitusvoitto, Rautee ottaa aloituksen. Puolenvaihto heti. Puolenvaihto tulee, nyt se tulee ja sieltä lähtee kun laukausee. Ei lähde vielä Hulkkoselta, vaan hän ottaa tuokon mukaan sieltä kulmauksesta. Rangaistusta jäljellä 10 sekuntia. Paikka! Komeasti pelattu tämäkin tilanne, upeasti pelattu tämäkin tilanne ja näin TPS tulee 3 maalin takaa tasoihin. Ja nyt on Huikka paikallaan, Koivu ottaa huikat siinä ja maalintekijä Mika Suoraniemi, joka jo tuossa 3-2 kavennuksessa teki upean esityön ja nyt Suoraniemen kova työ palkitaan. Tästä räpsähtää 3-3, hyvin antaa Rauteen nätisti ja siitä Suoraniemi 3-3. No tossa tekee kyllä Pennysekin nyt täydellisen virheen. Hän lähtee ajaa tonne päätyy, jättää homman kesken, kääntyy takaisinpäin. Ei kerkiä ottaa enää Suoraniemeen. Eli todellisuudessa se Pennysek ei tehnyt yhtään mitään. Jompikumpi, joko sä lyöt paineen sinne päätyy, ajat sen ja pelaat sen tilanteen loppuun asti. Ei tuommoista pysty Juusokan lukemaan, mitä peliä tuossa tapahtuu, koska pyöritään kuin papu siellä. Sun pitää iskeä sen kiinni tai sun pitää markkeerata tuo kaveri pois siitä. Hieno maali Tepsiltä jälleen kerran, hyvä osoitus siitä, että vaikka saisit 3 maalin tappiolla, niin tää peli ei oo ohi. Tää peli pitää pelata loppuun asti ja me nähdään tänään hyvä hoki. No niin kuin puhuttiin, IFK on tässä hallissa kerran aikaisemmin johtanutkin 3-0 ja hävinnyt silloin 3-4. Nyt ei puhuta vielä häviöstä mitään, mutta nyt ollaan jo lukemissa 3-3 ja tämä on kyllä kovan joukkueen merkki TPS:llä. Tämä IFKkaan ei ole mikään harrasteliigan porukka siinä mielessä, että TPS nousee 3 maalin takaa. Se on osoitus kovasta iskukyvystä ja luonteen lujuudesta. Kyllä, ehdottomasti. Ja IFK on todella hyvä joukkue. Mutta niin on myös Turun Palloseurakin ja nähdään kyllä ehkä kauden parasta hokinaittia tähän asti. No niin, ei mitään muuta kuin sopii meille. Sopii. Menee. Saa tulla lisääkin. No, hyviä taklauksia tulee koko ajan tässä näin, just tämmöistä peliä. Kultanen niskakyyryssä kiekon perään IFK puolustusalueella. Vähän polttaa, syöttö tulee Saariselle kuitenkin. Tulee vähän myöhään ja näin. Tilanne on niin, että kiekko on toisessa päädyssä. Hulkkonen, Vopat ottaa Hulkkosta. Ja sitten siellä käydään kovaa taistelua kulmauksessa. Lopulta Vopat ja häntä vedetään kädestä. Tulee rangaistus, tulee kiinni pitämisestä, tulee nähdäkseni, se tulee TPS-pelaajalle. Onko se syy kiinni pitäminen vai tulkitseeko Henriksson eri tavalla? Ei tulkitse, me ollaan ihan samaa mieltä Henrikssonin kanssa. Kiinni pitäminen 2 minuuttia, 17.25 pelattu. Tässä Vopat tekee aika kuumana Koivun Mikulle jostain. Se on Markus Seikola, kiinni pitäminen. Mitäs siellä Juti tapahtuu? Kun... Toi meni vähän ohittaa, mutta alkaa tähän kuvastaa vaan miten täysillä molemmat jengit on tästä matsista mukana. Nyt Pennysekki lähtee ajaa, ei lähdekään, palaa takaisin, on myöhässä, kiskis. Upea maali Mika Suoraniemi. No, hieno syöttöpeli, mutta kyllä sinne niinku Pennysekin pitää pystyä jotain päätöksiä tekemään tuossa kohtaa. Suoraniemelle se oli kauden toinen maali, joten hirveästi ei ole tuuleteltu kainaloita, mutta tuli makeaan paikkaan. Nimenomaan. 3-3 lukemat siis SM Liigan hokinatottelussa. IFK TPS pelataan jo kevään pudotuspeliasetelmia kylläkin. TPS hamuaa runkosarjan voittoa ja IFK tietysti erittäin hyvää sijoitusta vähintäänkin 4 joukkoon. Nyt on kyllä kova taklaus Vopatilla, ajaa ehkä hiukan jopa turhaan. Joo, mutta ihan siististi veti. Mutta siinä meni omakin mies, nurin ei siinä mitään ja TPS purkaa ja Vopat tulee jälleen, käy aika kierroksilla. Toivottavasti joukkueen kannalta hänen tuossa jäähyjä ottaa vähän turhaan siellä. Vopatti nyt rimpuilee, mutta tilanne rauhoittuu. Viimeiset 2 minuuttia toisen erän lopusta menossa. Ja Seikolalla rangaistusta jäljellä 1 ja 10 ja tämä erä on kyllä täydellisesti ollut tämä toinen erä TPS. Jos ensimmäinen erä oli IFK, niin tämä toinen erä on ollut TPS. Kyllä. Ja TPS purkaa jälleen. Kiekko päätyy, rangaistusta jätti. Ja täällä alkaa vähän lämpö nousta. Rangaistus on tulossa TPS:lle. Statose pois rangaistusaitiosta, mistä aitiosta kuin maaliltaan. Ja näin sitten rangaistus täytäntöön. Huitominen rangaistuksen syy, Mikko Koivu. Joo, ja 49 sekuntia. 49 sekkaa aikaa vetää IFK:lla on nyt 5-3 ylivoimaa ja nyt tarjotaan kyllä IFK:lle uudestaan johtoasemaa tässä. Isä Koivu ohjaa
miehiä. Katsotaan ketä sinne tulee tähän erän loppuvaiheisiin. Alivoimatehot näkyvät ruudussa. TPS:n osalta nimenomaan alivoimat 210, pääset maalit 29, siitä tehoprosentti 86-19. Eloranta, Leus, Peltonen. Siinä TPS:n miehet ja IFK:lta ykkösnyrkki, Kuhta, Harkins, Pärssinen, Karalahti, Söderholm ja tosiaan 47 sekuntia on nyt aikaa. Tärkeä aloitus, otti Tasuri ja Peltonen meni hyvin ja haki sen irtokiekon ja toimitti pitkäksi. 5-3 vastaan vielä tähän erän loppuun ja siinä menikö polvi? Menikö Söderholmilta? Katsotaan, nyt on nimittäin lähellä. Aitiosta. Se on Mikko Eloranta ja sitten katsotaan mitä siellä oikein tapahtuu. Pidetään nyt kuitenkin päät kylmänä toivottavasti näin. Mitäs Vopatti lähti aitiosta Elorannan perään? Roman Vopat kävi tuossa edellisessä tilanteessa aika kierroksilla ja käy nytkin. Toivotaan nyt vaan, ettei siinä Toni Söderholmille käynyt yhtään mitään. Toivottavasti ei käynyt. Toivottavasti tilanne oli myöskin se, että siinä ei ollut polvitaklausta. Mitä Juti sanoisit? Näkyykö se? Mun mielestä se ei näyttänyt siinä. Mä siis todella nyt toivon, ettei varmaan tule mitään vammaa siihen. Tästä saattaa nyt uudestaan se tilanne. Tästä saattaa kyllä jälkipuintia tulla. Katsotaanpa mikä on tilanne. Siellä on heti IFK:n huolto tietysti myöskin lääkäri Petri Heleniuksen johdolla katsomassa mikä Söderholmin tilanne on. Ei ainakaan Söderholm ole lähdössä mihinkään vaihtoaitiosta. Näyttäisi sille, että hän pystyy jatkamaan. Nyt sitten Henriksson ja tuomarit neuvonpidossa mitä tehdään ja tässä Toni Söderholm. Toivottavasti Söderholm pystyy jatkamaan ottoa vai pystyykö sittenkään? Koppi laittaa varmaan jäitä siihen ainakin. Onneksi kävelee suhkot hyvin, että Söder on kyllä kova taistelija. Ja Mikkohan on siellä tietysti alhaalla tapahtumien keskipisteessä. Mikko selvittää heti tilanteen, mikä on Söderholmin kohtalo. Pystyykö hän tätä ottelua jatkamaan? Mikko Eloranta. Nähdäänkö kuvanauralta? Katsotaanpa tämä tilanne uudestaan ja Juti. Polvitaklaus. Aivan selvä. Valitettava tilanne. Eloranta polvitaklaalle 2 sanaa. Oli. Ja sitten käydään aikamoisella kierroksella Roman Vopat ja Mikko Eloranta. Siinä olisi ehkä parempi olla joku välissä noin niin kuin valtakunnan sovittelijana, ettei kohta ala kopsua johonkin suuntaan. Jukka Koivu pitää hyvin mölyt mahassa ja katselee tilannetta. No niin. Ja kun tämä on perheohjelma, niin tätä Juti ei käännetä. Ei, no alkaa tulee. Tätä ei käännetä eikä tekstiä. Katsotaan mitä nämä tuomarit tekee. Nyt tässä on palaverattu kyllä kohta jo 5 minuuttia. Ja tässä nähdään vielä tämä valitettava tilanne. Ei siinä kyllä Mikko Eloranta pääse vastuutaan pakenemaan. Kyllä se nyt on näin. Polve kopsahtaa toisiinsa. Ja odotellaan edelleenkin mikä on Hannu Henrikssonin ratkaisu. Ja Mikko sieltä alhaalta kertoo sitten mikä on Toni Söderholmin tilanne, pystyykö hän tätä ottelua jatkamaan. Tässä on erätauko kohta tulossa, että meillä on aikaa tilanne selvittää. Tässä nähdään vielä tämä tilanne. Eli Juti. Eletään, sanoisinko hienosti ottelun kulminaatiopiste. Varmaan, voisin niinkin sanoa. Nyt katsotaan vaan mitä noi tuomarit. Ne on pitkää palaveria päällä. Tepsin jäähoitio aukeaa, eli Eloranta saa boksin. Ja sitten Vopatti tulee saamaan varmaan 10 minuutin jäähyn, koska Vopatti lähti aitiosta. Aitiosta puhelee kansainvälisiä kieliä tuonne jäälle. Kuunnellaanpas. TPS 42, Mikko Eloranta. Ottelun rangaistus. Oho! Elikkä Mikko Eloranta. Ottelun rangaistus. Ja tämähän tietää sitä, että... Niin. Nyt tulee Vopatti saamaan, mutta minkä Vopatti tulee saamaan? Tämä tietää sitä, että kurinpito... Eli Roman Vopat 2+2 minuuttia plus pelirangaistus. Ja Roman Vopat ottaa 2+2 minuuttia. Eikö se ole 2+2 peli, eli Vopatti on pihalla? 2+2 peli. Niin. Kyllä. Eli Vopatti lähti aitiosta sinne. Niin.
Joo, se on, eli silloin tuomarilla ei ole vaihtoehtoja. Ei mitään saumaa. Henriksson tekee ihan oikean ratkaisun. Vopat tästä ottelusta pihalle, hän tuli vaihtoaitiosta. Niin kuin totesin, kävi aika kierroksilla jo ennen tätä tilannetta. Kyllä. Ja sitten se on pelirangaistus, mutta Mikko Elorannalla ottelurangaistus. Se tietää sitä, että kurinpitoryhmä käsittelee tuon Mikko Elorannan tapauksen ja katsoo, onko siinä sitten aihetta antaa. Vähintään yksi tulee, mutta tuleeko sitten enemmän Mikko Elorannalle tuosta taklauksesta. Jarmo Muukkoselle hiukan puhdetöitä. Ja Tepsiltä taas hyökkäjä sivu. Vahalahti sekasedessä. Nurminen, Aalto, Vahalahti, Eloranta. No. Mutta näillä mennään. No näillä mennään, matka jatkuu. Arttu Luttinen sinne rangaistusaitioon IFK-pelaajista ja hetken kuluttua pyörähtää käyntiin viimeinen minuutti toisesta erästä ja käydään nyt kertauksen vuoksi lukemat vielä läpi. Tämä ottelu on siis tasan 3-3. TPS on tehnyt toisessa erässä 3 maalia, IFK avauserässä 3 maalia ja tässä mennään vielä niin, että elikkä IFK ylivoimaa 4-3 vastaan. Karalahti ja peli käyntiin pitkästä aikaa. Pitkän neuvonpidon jälkeen Karalahti. Ja sitten Harkins on siellä. Toisella puolella on myöskin Pasi Saarinen ja Kimmo Kuhta. Siinä IFK nelikko. Ja nyt paikka pelataan Kuhdalle siihen maalin eteen. Ja siitä Kuhta hyvin Lassila kuitenkin peittää. TPS:ltä alivoimassa Joni Lius. Ja sitten Kimmo Peltonen. Ja sitten siellä on Marko Tuokko, eli siinä TPS alivoiman pelaajat viimeiset puoli minuuttia hetken kuluttua käynnistyy toisesta erästä. Karalahti työ kiekon hyökkäysalueelle. Pääseekö Raute, joka on tullut jälleen katkoon. Kiekko pysyy sittenkin siellä viivan paremmalla puolella IFK kannalta. Saarinen, Kuhta. Ja Kuhta hakee syöttöpaikkaa viivalle. Kohta loppuu aika, 20 sekuntia vielä jäljellä. Ja Kuhta vetää itse, mutta uhrautuvasti tulee Kimmo Peltonen siihen. Ja sitten käydään painia siellä maalilla. Ja nyt on käsi ylhäällä. Siellä Teemu Lassila ja Brett Harkins taistelevat ja peli oli jo vieletty poikki. Antaa molemmille jää. Kyllä, mitään maalia ei tietenkään tilanteesta tule. Harkins ja Lassila käyvät kierroksilla siellä maalin edessä. Ja näinhän se on, että siitä tulee lisää minuutteja. Huitominen on molemmille rangaistuksen syy. Elikkä se oli siis se. Otetaan vähän kynää ja paperia oikein. Se on Mikko Raute, joka siitä otti 2 minuuttia ja Brett Harkins. Toki täytyy kuvaruudun ulkopuolelta sanoa, että siellä myöskin Teemu Lassila kävi erittäin kuumana TPS-maalilla, mutta nyt alkaa olla lauteilla tungosta. Mikko Raute 2 minuuttia huitominen ja Brett Harkins 2 minuuttia huitominen. Mikko Eloranta 5+20 ottelurangaistus ja Roma Vopat 2+2 ja pelirangaistus. Siinä tämmöinen 8 sekuntia aikaa. Pieni päivitys tuohon rangaistuksiin, muutama sekunti jäljellä ottelun toista erää ja näin on tämä toinen erä taputeltu, 2 erää pelattu ja nyt voi hyvällä syyllä sanoa, että tätä värikästä SM Liigan hokinaitottelua. Kyllä tässä tapahtuu, tässä on ollut kyllä niinku, tässä on ollut hyvää hokia, sitten on ollut vähän näitä varjopuolia, on tullut vähän tämmöisiä polvitaklaus. Ehkä pikkasen jossain määrin Popotilta lähti vähän sitten niinku nallekarhu hukkuu ja omalla maltilla hän olisi voinut estää ton 2+2 plus pelirangaistuksen itseltään, mutta tää on tätä. Pojat on täysillä ollut mukana. Mulla on nähty hyvää hokia. Me nähdään värikästä hokia tällä hetkellä. Nimenomaan aina kun pelataan täysillä ja panokset on kovat, silloin vähän roiskuu. Tekevälle sitä kannattaa niin vakavasti ottaa. Toivottavasti mitään loukkaantumista siellä ei tapahtunut. Sehän tässä on pääasia. Toivomme, että Söde on kunnossa ja palaa 3. erään. Ja meillä on säännöt sitä varten jääkiekossa, että niitä noudatetaan ja annetaan penaltit sitten. No niin, Miguel. Sitten lämpö nousee. Ehdottomasti. Panokset kovenee. Menemme lähetykseen SM Liigan Hockey Night-otteluun. IFK TPS 3. erän tapahtumat edessä ja mielenkiintoisista asetelmista. 3-3. Kyllä, lähdetään tästä vetää ylivoimaa ja IFKlle kyllä tuikin tärkeä hetki pyrkiä taas uuteen karkon matkaan. Ja nyt ainakin tällä hetkellä näyttää siltä, että Söderholm ei ole palannut tuonne vaihtoaitioon eikä jäälle. Tällä hetkellä näyttää siltä tosiaan, että Toni Söderholm ei ole IFK-vaihtoaitiossa. Siellä ei myöskään ole Roma Vopat, joka sai toisen erän lopussa pelirangaistuksen. Siellä ei myöskään sitten toisella puolella TPS-aitiossa ole Ville Vahalahtea, joka jäi avauserän jälkeen pois nilkkavamman takia. Ja sitten Mikko Eloranta, joka sai ottelurangaistuksen 5+20 tuosta polvitaklauksesta, joka aika paljon ruuhkaa tuolla puolella. Kohteena oli Toni Söderholm. Ja
3-3 lukemista lähdetään kolmanteen erään ja siitä asetelmasta, että tosiaan siellä on vieraiden rangaistusaitiossa, eli TPS-rangaistusaitiossa on nyt sitten, siellä on Mikko Koivu, Mikko Eloranta, Mikko Rauteen. Mikko Eloranta siellä ei ole, koska hän on poissa. Ja nyt on paikka IFK:lla! Siinä se on! Timo Pärssinen, 21 sekuntia pelattuna kolmatta erää, kun IFK siirtyy ylivoimalla johtoon 4-3. Kolmas erä alkaa räväkästi juuri kun olin tuossa kertomassa ja päivittämässä rangaistustilannetta, niin IFK maali edessä Pärssinen. Karalahden loistava kiekko sisään vieti. Sen jälkeen Pärssinen voittaa tuo päädyssä ulkoista vastaan kamppailu. Syöttää sen Kuuralle, josta Saarinen lähtee ja ampuu ja Pärssinen tulee maalin eteen. Reboundi ja johtomaali. 4-3. Lukemat suora hyökkäyksen päätös niin kuin välittömästi siihen ja edelleen jatkuu 4-4 vastaan sitten tää taituri tuo jäällä, mutta tärkeä maali IFK:lle. Todella tärkeä maali tähän kolmannen alkuun. Timo Pärssiselle kauden 31. maali, kyllä. 31. maali tällä kaudella. Se on aika. Ja Mikolla on tietoa Toni Söderholmin tilanteesta. Tämä peli on ohi, mutta vamma ei ole paha, niin kuin hän itse sanoi, että joskus on iloa siitä, että on joustopolvet. Eli ei paha vamma, mutta tämä peli tosiaan pois. Okei, se oli kumminkin ihan hyvä uutinen. Se oli hyvä tieto. Katos. Ja nyt on Liukselta nätit veivit ja sitten vielä ja siitä Statos viime hetkellä heittää seljälleen ja pelastaa tilanteen. Joni Lius osoittaa kuitenkin, että taidot ovat tallella. Liuksen oivallinen henkilösuoritus. Kyllä ja oli. Siinä oli tasoitusmaali lähellä, mutta aivan ei hän saa tuota kiepautettua kiekkoa. Se oli kyllä lipua siitä Dave Statosin sedän alta. Maali. SM Liiga Hockey Night ja kolmas erä kyseessä. No niin, nyt tää jäähypöytä on puhdas ja tietysti voi olla tulikin tyytyväinen, että selvisi vaan yhdellä takaiskulla tästä näin ja nyt aletaan näkee sitten, että mitä loppudraivia pojat tähän kehittää. Kerta kaikkiaan tänään hyvää matsia. Benisek, Ladislav Benisek, HL:ssä 16 ottelua. 3+12 on Benisekin saldo NHL:ssä. Nyt tulee Järvinen aivan yksin läpi. Äänet vedetään nurin. Tuleeko rankku? Ei anna, vaan huitomista näyttää Hannu Henriksson. Tulee käsille aika räväkästi. Ja Henrikssonin tuomio on huitomisesta 2 minuuttia. Jutti, mitä mieltä olet siitä? Pitäisikö meillä vähän rohkeammin antaa noita rankkuja, vai oliko tässä sellainen tilanne mielestäsi? Katsotaan vielä. Tää on niin hirveän helppo arvostella ja sanoa, että tässä nähdään Järvinen hakee hyvin ton kiekon ja menee läpi, ajo tulee. Sieltä tulee oikein kunnon isku ja koukku tuohon. Ja kyllä toi olisi rankkarin voinut täyttää toi. Mielestäni niitä voisi, jos halutaan viihdearvoa pelille ja muuta, niin ihan rohkeasti reilummin rangaistuslaukauksia. Vähän... Mitä se antaa, paneeko se suihkuun ton jätkä? Saatais vähän väriä. Katos nyt. Se antaa lisää sille. Antaa lisää. Antaa huitomisen plus rankkarin vai? Mitä se antaa? Hetkinen, katsotaan nyt vielä loppuun asti. Anto. Tulee huitominen ja rankkari. Kuuliko se Henriksson mitä puhuttiin? No. Ei. Mitä se antaa? 5 plus pelirangaistus on Henrikssonin tuomio. Anto se rangaistuslaukaus. No niin. No joo. Miestä lähtee. No niin. Pukukopin puolelle 5+20 Schneider. Huitominen. Pelirangaistus, se ei johda jatkotoimenpiteisiin ja rangaistuslaukaus. Ja nyt on jännät paikat tällä maalilla. Kuka lähtee vetää kotijoukkue siirtyisi 5-3 johtoon. Kimmo Kuhta sinne lähtee. Nyt Tepsi-pelaaja valuu. Kimmo Kuhta, kummalla etujuti? Kuudella vai Lassilalla tässä tilanteessa? Kyllä nämä yleensä menee 70-30 molarille. Ja Kipe on kyllä todella hyvä kaveri, tekee maaleja. Ja
Kuhta rangaistuslaukaukseen. Kuhta kiihdyttää vauhtiin. Vastassa on Lassila ja katsotaan mitä tapahtuu. Kuhta Lassila. Ja Kuhta tekee! Kuhta panee viileästi kiekon verkkoon. Verkotetterelle kotijoukkue siirtyy 5-3 johtoon. Ja TPS vaihtoaitiossa tätä ei ihan purematta mieleskellä, mutta kuitenkin ammattimaisesti tämä tilanne otetaan. Tuomarin ratkaisu on tehty ja se on sillä selvä. Ja Kimmo Kuhta siirtää kotijoukkueen 5-3 johtoon ja tässä vielä katsotaan tätä tilannetta. Kyllä Kuhta katsoo mitä Lassila tekee ja Lassila on sen verran sisällä peruuttaa ja Kuhta hyvä laukaus tuonne alanurkkaan. Kimmo Kuhta 5-3. Nyt keskustelee sitten Henriksson ja Jukka Koivu neuvonpidossa ja käydään siitä sitten äskeisestä tilanteesta, mitä äsken tapahtui. 5-3 ovat kuitenkin numerot ja ne eivät muutu. No, ne alkaa olla värikästä. Nyt alkaa olla vähän neuvonpitoa. Ja tilanne on selvitetty. Tässä vielä kertaalleen Kimmo Kuhta rangaistuslaukauksiahan, onnistuneita rangaistuslaukauksia taitaa liigassa olla tällä hetkellä 3 ennen tätä ja tämä on 4, eli Kimmo Kuhta. No tässä voi sanoa, että maalintekijä on maalintekijä. Viileästi kiekkoverkkoon. Kyllä todella hallittu. Siinä ei nyt käynyt samalla tavalla kuin aikoinaan tässä hallissa, kun Jokerisentteri ansioitunut kiekkokommentaattori Pekka Järvelä lähti rangaistuslaukausta tekemään. Hän huomasi tuossa vähän ennen maalia, että kiekko oli jäänyt keskiympyrään. Lassila tulee takaisin maalilleen. Mika Alatalo, Joni Lius, Mikko Koivu, Niko Mikkola, Markku Paukkunen. Elikkä 4 hyökkääjällä TPS:ssä pelaa. Ja kun Antti Hulkkonen siellä on ja Teemu Lassila on valmiina lähtemään heti maaliltaan pois, jos painopiste saadaan tuolle IFK:n alueelle. Hulkkonen ja kiekko päätyy. Tuleeko Lassila? Tulee pois. Ei tule sittenkään, vaan peruuttelee takaisin. Näin. Lähellä oli. Pelaa siellä ylhäällä. Sekunnit alkavat kyllä kulua vähän liian liukkaasti kannaltaan Mikkola. Nyt tulee Lassila pois. Vielä on hetki aikaa. 15 sekuntia. Hulkkoselle kiekko sinne viivaan. Mutta ahtaaksi menee ja Lius ei tavoita tulla maalin takana. Peltonen. 10 sekuntia hetki kuluttua jäljellä. Vielä kun tulee TPS edes maalin vähän tässä ottelussa. Ei taida tulla. Kiekkoa ei saada. Sitten Koivu ja Koivu vetää! Koivu vetää yläkulmaan, että heilahtaa! 3 sekuntia jäi vaan. Onhan näitä maaleja tehty 3 sekunnissa, mutta on se vähän vaikeampaa tuolta keskialueelta lähteä. No, mutta 19.57 ja katsopa mikä kaapaisu. Kyllä, kova laukaus ja tässä niin kun tulee palkintona sitä pelataan loppuun asti. Tuossa tulee Kulkosen syöttö, Koivu lähtee vetää lämäriä ja ja kaikkea ja ylä mummoon se menee. Osuu matkalla kyllä IFK-pelaajan mailaan, katsoppa sitten vähän muuttaa suuntaa ja nousee siitä. Mikko Koivu kuitenkin 5-4, joten TPS pelaa loppuun asti edelleenkin. Maali on tyhjänä, 3 sekuntia aikaa ja aika seppä saa kyllä olla, jos tästä mennään maalin tehdä, mutta kaikki on mahdollista. Vielä veto tulee, ei tule maalia kohti ja Summeri soittaa. IFK voittaa tämän ottelun 5-4 todella värikkäiden vaiheiden jälkeen. Tämä on TV-ottelusta meillä kyllä tällä kaudella ehdottomasti värikkäin. Tää oli hyvä. Tää oli hyvä hokihomma ja loistava alku kotijoukkueelta. Tepsi huikea toinen erä ja tässä oli kaikkea. Taklauksia, aktiviteettia, hienoja maaleja. Tää oli hyvä hokipeli, todella hyvä. 5 loppulukemat ja tosiaan vielä pieni kertaus siitä 3-0 avauserän jälkeen kotijoukkueelle, sitten 3-3 toisen erän jälkeen ja loppulukemat sitten 5-4. No sitten tuli ylivoimamaali ja rankkarimaali siihen loppuun vielä, että kyllä siinä mitä ennakoitiin maalivahti pelaaminen erikoistilanteet, niin ne tuli aika isoon ruutuun tässäkin pelissä. Ja tämähän tietää sitä, että IFK nousee 64 pisteeseen ja parantaa asemiaan tuossa tasaisessa viisikossa, joka on siis oli ennen tätä ottelua 2 pisteen sisällä kaikki 5 joukkuetta. Nyt IFK vähän nykäisee siihen, helpottaa vähän omaa oloaan. Eli tässä Ilta-Sanomien tähdet tänään SM Liigan ottelussa IFK TPS. Timo Pärssinen ottaa 3 tähteä, Mika Soreniemi 2 tähteä. TPS
hyökkääjä ja Kimmo Kuhta yksi tähtijuti. Meni tähdet, mun mielestä meni oikein. Mä oon kyllä ihan samalla kannalla, että moni poika pelasi tänään tosi hyvin, mutta näillä kaverilla ei ole mitään häpeämistä tähän tähtiraatin kuvioon. Ja kaiken kaikkiaan tosiaan 5 ukkoa pois kesken peli. Kyllä. Tästä tapahtui kaikki. Tapahtui kaikki. Tapahtumia riitti ja aika alkaa olla täynnä, hyvät katsojat. Kiitoksia tästä illasta ja